Joo, karkasin siuntiin jo kerskiviikkopäivän päätteeksi. Hirvittävä rynnystys vaimon kanssa tehtiin myymälässä. Näytän sen huomenna aamuna teille. Yhtäkkiä vain saan päähän pistoa, että nyt tein sen myymälä hyllyjen muutoksen. Mutta kotua tuota nosturi tuottiin tänne ja tästä me leikkaamme tästä reunasta vähän sen palasta pois, että se mahtuu tuohon väliin ja laskettaa, että meidän kaikki autot mahtuu sisään ja siitä pystyy kuorma-autolla ajaa yli sitten, kun laittaa, jos on leviämpi, niin laittaa vaikka jotakin lankkua tuonne sitten tuonne sivuun saman korkuselle tai jotain. Mutta kun se tekee sitten sen, että se nousee likimmäs 2 metriä, pari metriä nousee tuo sen jälkeen. Sillä on täyskorkia nosturi yllättäisiin, kun muutenhan tuo matalanosti ei nouse kuin 80 senttiin kyky. Nyt mulla on napattu häkki numero 3. 2 häkkiä on tosiaan aiemmin tällä kipannut ja nyt katsotaan, onko parempaa tievossa näissä kippauksissa vai mitä tässä tapahtuu, kun tässä mittaa. Mä otan tuota ressun tuosta auki ja sillä. Kyllä alkaa jo pimiä, 16.45 kello, niin voi että pimiä. Kyllä me keksitään tuohon semmonen kippisysteemi vaikka vajerilla tai jollain sitten. Vähän tuota.
mä justiinsa keksin. Se ei välttämättä tässä ei nyt näy, mutta tota vaan kun on lamppua tässä. Lamppua, mutta ei ole vielä. No, kuiteski. Tuossa nui rukin katto. Tuossa. Niin tuonne katolle täältä sisäpuolelta pultit läpi. Ja pannaan vinssi tuonne katolle. Ja sitten tuota sieltä väkipyörä tuonne puomin päähän ja vinssillä tuo kippaaminen. Ja vaijerilla tai narulla. Voi olla, että naru on järkevämpi, kun sitä joutuu rytkässeen, niin se voi olla, että naru olisi parempi. Näet tästä päivänvalossa. Tää on nyt pimeitä hommaa tämä, niin tuota niin sain minä sinne lapit kyyttiin, mutta tuota nyt se seuraava kehityksen vaihe on tosiaan, niin sitä mietit, että mihin se kun tuota, sitä ei voi tuon puomiin laittaa, kun sinähän sähköjohot menis ylös alas. Mutta nyt kun sähköjohot on kiinteänä tuolla katolla ja suoraan akkuun, terve moro. Kylläpä oli muuten hyvä keksintö. Siitä tulee hyvä vinssikippaa, vaikka itse sanon. Tai joku pikkusen vielä. Eli tässä tullaan nyt siihen tuota, kun sitä kyselty, että miksi tuota niin ne on tuota sivulta aukiavat, niin nyt jo mun käsi nakkelen tuohon. Niin mä joudun ottaa siitä tuohon höplälle tuolta vielä yhden häkin ja nakkelleen puoli kuutioa käsi. Niin mä aukasen sen luukun tuolta sivusta ja siitä nakkaa. Tai puoli kuutio tai yksi kuutio periaatteessa pitäisi nakata. Tai sitten vain aukasen ja vähän sievästi huiskuttelee sitä, että en vaan ollenkaan niin kallelleen sitä, niin sieltä saattaa itsestään tulla sen verran. Jotenkin nuin. Ja sen takia nämä on sivusta aukiava, kun monet tosiaan hakkee tuota myöskin näitä puita sitten irtotavarana jossain vaiheessa. Eli sitä ei ole suunniteltu tätä nyt yhtä päivää varten tätä vai tulevaisuutta varten. Kun näitä häkkejä on niin paljon, että kaikki puut on melkein noissa häkkeissä. Ja sitten jos tulee asiakas hakemaan, niin voi aukasta ja pienempi määrä ripotella tuosta ilman, että sieltä tulee kaikki kerralla, kun olisi pohjasta aukastavaa on. Sen takia nämä on sivusta aukastavia muun muassa. Tää on vähän vaikea, mutta nyt kun tehdään se vinssihommalla tuo kippaus, niin mä uskon, että se menee näillä vetkillä sitten toimii. Näkee mihin pimiä on. Kuutio, mutta ihan turhaa nakkelemista käsitöinä siinä sitten toki kyllä. Mitään nakkeluja. Niin.